mitä mieltä Risto Dacia Dusterista? No kyllä mulle tuli vaikutelma, että auto on hyvinkin karu, sanotaanko, että sieltä on karsittu kaikki ylimääräiset lisävarusteet pois. Ehkä pikkusen liikaakin, että kyllä nyt Suomen olosuhteessa ne penkin lämmitin pitäisi olla joka autossa vakiovarusteena. Mutta jos ajominaisuuksia pelataan hintaan, niin täytyy sanoa, että auto yllätti positiivisesti. Että 15 000 saa yllättävän hyvän auton ajaa, auto menee mukavasti, jousitus toimii hyvin. Mutta iso miinus tulee, että autosta ei tosiaan löytynyt ajovakauden hallintajärjestelmää. No sanotaanko, että samaa mieltä siitä ajettavuudesta. Hintansa nähden aika hyvä ajaa, etenkin alustan osalta mä tykkäsin. Ohjaus voisi olla vähän tunnokkaampi ja vaihteisto hieman täsmällisempi, mutta positiivinen kuva jäi. Ja kuten sanoit, niin ajovakauden hallintajärjestelmä ja luistonesto, niin tälle Suomen keleissä niin pitäisi olla kyllä vakiovarusteena. Tiloilta mun mielestä tuota autoa voi verrata hyvin keskikokoiseen farmariautoon. Takapenkit alas taitettuna, tavaratila on yli 1600 litraa, joka on kyllä todella hyvän kokoinen ja takana mahtuu hyvin istumaan tällainen 180 senttinen. Laadullisesti totta kai 15 000 euro hinta näkyy, että kaikki on muovia ja viimeistely on vähän sinne päin. Miten sulla, Risto, kelpaisiko tuollainen karvalakki Dusteri? No ei ihan kyllä riittäisi. Kyllä mä haluaisin tämän luonteisen autoon niin nelivetojärjestelmä. Dieselikoneesta tulisi se puuttuva alavääntö sinne ja samoin sitten vielä parempia varustelutasoja, että sinne tulisi sähköikkunat, penkin lämmittimet, ilmastoinnit, tämmöiset, mitä nyt nykypäivänä pitää itsestään selvinä tuon koko luokan autoissa.